Huomenta vaan ja tervetuloa uudelle videolle. Tässä just kattelin pörssisähköhintoja tällä hetkellä ja kattelin tuossa, kun meillä on siis sellainen soppari, mikä on periaatteessa kiinteähintainen, mutta sitten siihen niin voi vaikuttaa jollain lailla sitten tämä pörssisähköjuttu. En oikein niin ymmärtänyt, enkä ole perehtynyt, mutta siis kuitenkin vähän nyt seuraan tätä. En nyt tehdä mitään ihan älyttömiä sähkölaskuja. Niin katoin, että niin tuossa nyt, kun kello on nyt about 10:10, niin 10:11 olisi tommonen vähän edullisempi hetki, mikä olisi aika lailla sopparihinnoissa. Niin laittaisi ton pyykinpesukoneen päälle. Tänään täytyy jossain vaiheessa noikin tuolta laittaa pois. Ne on pesty tuossa aikaisemmin, mutta sen verran kovia lukemia näyttää tuonne iltaan tuossa noi sähköhinnat, niin ajattelin, että jos nyt nappaisi, täältä kumminkin koneellinen ainakin tulee, taisi olla vaaleita. Tän on näköjään kissan kalakin löyty. Mutta vaaleenkoneen täältä nyt ainakin tulee, niin mäpäs laittelen tän tästä ja sitten täytyy ruveta lähteä talliin. Tuossa aamulla satoi sen verran vettä, että ottelin, että niin se vähän nyt tuossa hellittää ja sen takia on vielä hevosia vienyt pihalle. Menevät sitten näin myöhään, mutta laitetaan kone päälle ja lähdetään sitten hoitelemaan heppoja. Katoin tuossa äsken sääennustetta. Alma on jo ulos lähdössä. Ja sillä äkkiseltään vähän vilposta. 12-13 astetta näyttää tälle päivälle. Toinen ennuste oli sitä mieltä, että iltapäivällä voisi kuurotella. Toinen näytti ihan hyvää keliä. Mutta jonkun verran tuulta, niin mä luulen, että muutamalle näille pilukissalle täytyy laittaa noin vuorettomat loimet melkein päälle. Ei ole vielä tarvinnut sitten kevään laitella, sen verran on lämmintä ollut, mutta niin. Mutta mä en pistä pahakseni yhtään. Ainut, että kuitenkin on sen verran lämmintä, että tuolla ihan jäätävästi polttilaisia vieläkin. Mutta pitäisikö Alma lähteä ulos? Lähteekö Alma ulos? Laitetaanko me sulle nuttu päälle, kun sä oot semmonen pilukissa? Joo. Lähetään. Nyt olisi Alma valmiina. Ja ei oo nyt herkkua mulla tässä. Ei oo herkkua. Lähetään. Tää on tosiaan vähän tämmönen tuhnunen tää keli ja tämmönen vähän pikkasen niin tihkuttaa tätä vettäkin. Tässä on muuten se loimi, minkä mä viime videossa ompelin. Ja tää on ollut ihan hyvä ja toimiva. Ainut, että mietin tänne sään päälle, että tänne sisäpuolelle voisi olla ihan hyvä ommella jotakin semmoista liukasta kangasta. Se ei ole hangannut ainakaan vielä, mutta ihan jo varmuuden vuoksi laittaa sinne. Mutta muuten tää on ollut kyllä niin tosi hyvä ja sinänsä näppärä, kun ei tarvii nyt tuolta eestä vedellä kiinni niin remmejä, kun tässä näitä remmejä on niinku ihan muutenkin riittämiä.
mulla on ollut aina vähän semmoinen paha tapa, että mä vitkuttelen syömisen kanssa ja sit tulee ihan jäätävää nälkä. Ja mä oon herännyt tänään kuitenkin 6:30, mikropiippaa. 6:30 ja kello on nyt tällä hetkellä niinku 11:30 ja en todellakaan ole syönyt mitään tänään, koska mä teen ensin ton ja sitten tuon ennen kuin mä syön. Ja niinhän se tietysti taas venähti. No, onneksi oli ruokaa valmiina jääkaapissa, niin laitoin sen sitten mikroon ja ihan tämmöstä niinku perusriisiä ja kanaa nyt tällä erää. Pääasia, että kunhan jotakin syö. Ja riisiä ja kanaa. Mä en tykkää mistään siis mausteisesta ruoasta. Niin tähän ihan ehdoton herpamaara. Ja toinen, mikä on, niin sitruunarypsiöljy tai sitruunamakuinen oliiviöljy. Niin tää tekee tästä ruoasta sen niinku buenon. Nonni, eiköhän sitä ole ihan tarpeeksi jumitettu jo tässä tietokoneen ääressä. Tuossa syössä katoin YouTube-videon ja jumituinpahan sitten kahtomaan vielä toisenkin. Ja nyt täytyy ruveta ottaa nämä pyykit. Lakanat viikataan kaappiin ja sitten noin pyykit koneesta kuivumaan. Kuinka monen kotona muuten niin aikoinaan, tai ehkä vieläkin, niin vedettiin lakanat. Elikkä lakanoita oli viikkaamassa aina 2 ihmistä. Ja toinen toisessa päässä ja toinen toisessa päässä. Ja se viikattiin ja vedettiin tavallaan niin kuin suoraksi. Ja meillä siis tehtiin aina niin. Ja mullakin on tullut nyt sillä lailla, että mä en tietysti kun mä yksinään näitä viikkaan, niin eihän mä näitä saa sillä lailla vedettyä, mutta mä nykyään niin teen vähän vastaavaa, eli laitan ensin tälleen niin kuin kaksinkerroin, sitten otan täältä kapeesta, siirryn tänne kapeeseen päähän ja viikkaan taas tällainen niin kuin 2 osaan. Ja sitten tämä vaihe, mitä meillä aina tehtiin kotona, niin kun laitetaan nämä tänne yhteen, niin täältä otetaan osio sillä lailla, että se käännetään niin kuin tänne. Eli tänne tulee 2 tämmöistä, niin kuin, miksi mä nyt sanoisin, tämmöistä korvaa, mistä otetaan kiinni ja oikas taas vähän niitä tuolta. Ja sitten laitellaan tälleen tasaan. Ja siis tämähän tehtiin 2 sillä lailla, että, niin kuin, että sitä ei ole ensin vetty 2 osaan, vaan niin kuin. Ja sitten vaan tästä sitten niin tämmöiselle niin kuin, ei nyt rullalle, vaan tällainen viikataan sillä lailla. Siitä tulee tommonen siisti paketti. Ja siis tällainen mä laitan ja nämä mahtuu kaappiinkin siis paremmin tälleen. Mä joskus kokeilin sitä, että mä olisin ihan niin kuin rullannut nämä, mutta se ei oikein ollut toimiva homma. Tää on helpompi systeemi niin tommoseen, niin kuin, tai siis tuohon meidän kaappiin, missä mä näitä säilytän, niin parempi systeemi. Kun se ei ole kauhean syvä, niin se vaatii sitten. Sitten mulla on tämmönen pikku apulainen täällä aina tässä hommassa, kun mä viikkaan pyykkejä. Ja se yleensä vielä tykkää ruveta nukkumaan tohon silityslaudan päälle, että siinä on sitten mukava tehdä hommia. Niin, siihen tuli taas. Pitäis väistää. Hei, Poksu.
No, laitetaan tuolla sivummassa. Hei, siirrypäs edes häntää. Kohta saat siirtyä, kun täytyy noin tyynyliinat ja nuo viikata. Sitten sä et kyllä mahu olemaan siinä. Niin. Siis kattokaa nyt tätä. Tässä on niin helppo aina tehdä kaikkea. Mut hei, nyt sun pitäisi ihan oikeesti väistää. Koska mun pitäisi saada laitettua nuo tuolta. Niin, mä tarviisin tilaa tähän. Tarviisin. Niin. Nytkö sä vähäksi aikaa muualle? Ja, hyvä. Joo. Tää se on vihoviimeinen viikattava. Paitsi että ei tätä pystyäkään vielä edes viikkaamaan. Näköjään vielä vähän kostee tuolta reunoista. Mutta siis muoto on ommeltu lakana. Mä yritin katsoa netistä vinkkivideoita, kuinka tuon saa viikattua. Mutta en mä silti, vähän sillä tyylillä mä sen laitan, mutta en mä silti sitä saa niinku viikattua sillai hienosti, mitä niissä videoissa on. Mutta nyt mun pitää heittää tää tänne tuonne vaikka hetkeksi roikkumaan. Pitää katsoa joku toinen paikka niille. Joo, sitten viemään näitä paikoilleen. Pitäisi ruveta laittamaan noita kesäkamppeitakin tonne. On tuolla hyllyjen päällä tommoset laatikot. Niissä on jo ehkä suuri osa noista kesäkamppeista, mutta osa on vielä sitten tuolla kaapeissa laatikostossa. Tonne oranssiin säkkiin on jotakin nostanut. Tuossa on kirppikselle menevää. Mutta niin nyt pitäisi niin kuin loput käydä, koska noi on aivan tupat täynnä nyt tavaraa ja katsoa vähän samalla, että onko siellä vielä jotain kirppikselle laitettavaa. Sitten toinen projekti, mikä pitäisi tehdä, on tämä. Siis mä inhoan tiskaamista. Mutta ja taas sen sitten tykkään. Siis mä oikein niin kuin voin sanoa, että rakastan vaatteiden viikkaamista. Jotenka tuntuu, että ensin täytyy tehdä pois ne hommat, mitkä on vastenmielisempiä, mistä ei tykkää. Eli aloitetaan noista ja sen jälkeen siirrytään noihin vaatehommiin. Mulla on tämmönen kaikille käsin tiskaille. Meillä siis ei ole tiskikonetta, niin tämmönen vedensäästövinkki. Eli laittaa hanan auki pienelle. Ja mä aloitan noista ruokailuvälineistä. Sitten mä laitan tiskiainetta, käytän tämmöistä ekoveria. Ja sitten mä rupean tästä tiskaamaan näitä ja huuhtelemaan niitä samalla. Niin, sammutetaan toi. Elikkä siis tiskaamaan rupean näitä tässä samalla. Ja sitten pesi kun tulee hiljakseen tohon, niin sillä samalla vedellä voi sitten huuhella näitä. Elikkä en täytä tätä tiskiallasta ensin täyteen vedellä ja
sitten huuhtelen vielä niin kuin erikseen toisella vedellä. Totta kai siis osa, varsinkin kun tälleen enemmälti on tiskiä, niin osahan tietysti joutuu sitten huuhtelemaan, niin kuin, koska kyllähän tämä niin kuin täyttyy, mutta tässä säästää niin huomattava määrän niin vettä. Noniin, nyt on tiskivuori kesytetty. Ruokailuvälineet ottaa laatikkoon menoon ja vuoka tonne hyllylle menoon. Ja siellä on tiskit kaapissa ja siinä on tosiaan vesimäärä, mitä mulla meni. Jos mä olisin täyttänyt ton ensin ja pessy, tyhjentänyt ja huuhellut toisella, niin mulla olisi vähintään tuplat mennyt. Varsinkin niille, kellä on erillismaksullinen vesi, niin tämä on erittäin hyvä vinkki säästää vesilaskussa. Meillä on oma kaivo, mutta tietysti vesipumppu vie jonkun verran sähköä, niin pikkasen sähkölaskussa sitten säästää tällä systeemillä. Mutta niin nyt vielä pöydät pyyhitään ja sitten mä varmaan lähden pikkuhiljaa tuonne tallihommien puolelle. Justiinsa tossa niin hevosten noin iltavellit turpoamaan ja nyt olisi sitten tarkoitus lähteä ottamaan ne tuolta sisälle. Kello on pikkasen yli 7 ja aurinko rupeaa siihen malliin laskemaan, että niin kohta mahtaa olla polttiaisia tuolla ihan niinku huolella. Nonni, se olisi tämä päivä pulkassa. Kello rupeaa olemaan kohta jo 8:15 ja hevoset on täällä sisällä ja iltaruuat ne on syönytkin tuossa, että ottelevat vielä yöheiniä, mitkä tuun tuossa tunnin päästä suurin piirtein antamaan, eli 10 jälkeen. Tajan tässä itse vähän kerrallaan kanssa ruveta tonne suihkun puolelle kömpimään ja iltapalan syöntiin. Ja toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Pistä peukkuja ylös, jos tykkäsit. Ja olisi tietysti ihan kiva juttu, jos pistäisit myös tämän kanavan tilaukseenkin. Mutta nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!